Kun Vuokko tässä niin kun tutkimustietoon perustuen esitteli näkemyksiä tai sitä näkymää, jota kunnallisessa päätöksenteossa on liittyen tähän tiedonkäyttöön, niin mä sitten vähän otan muutamia, ehkä vähän hajanaisiakin, mutta niin kun muutamia näkökohtia esille, mitkä mun mielestä siellä valtion maisemassa ja niin kun valtiollisen päätöksenteon tuolla ministeriötasoisessa ja valtioneuvostotasoisessa päätöksenteossa minusta on sellaisia ajankohtaisia asioita, jotka liikkuu tai joita pohditaan. Ja tuossa on nyt otsikkona päätöksistä muutoksiin. Mulla oli annettu aika vaativa tuo otsikko tähän näin, että syntyykö tiedosta politiikkaa. Se on ihan hyvä kysymys, mutta sitten tietysti ehkä enemmän on totuttu asettamaan se kysymys niin päin, että käytetäänkö tietoa politiikassa. Ja tämä onkin ehkä ihan semmoinen mielenkiintoinen ajatusleikki, että kummasta tässä on oikeastaan niin kuin kysymys. Mutta tuo päätöksistä muutoksiin on tämmöinen slogan, jota nyt on jonkun aikaa tuolla, on tuntunut hyvin relevantilta asettaa niin kuin pohdinnan lähtökohdaksi tämä. Ehkä niin kuin erityisen paljon nyt tämän uuden hallituksen, joka meillä keväällä aloitti toimesta, on niin kuin tavallaan tämä on se, kiteyttää aika paljon sitä hallituksen, nykyisen hallituksen tapaa tehdä työtä ja askeltaa pyrkimyksen eteenpäin sikäli, että viime hallituskaudellahan koettiin aika paljon sitä, että päätöksiä ikään kuin tehtiin, kyllä. Olen itsekin ollut useassakin tiedotustilaisuudessa, jossa aina tuntui, että nyt se rakennepoliittinen uudistus tuli, nyt tuli sote-uudistus, mutta ne oltiin niin kuin päättävinään, mutta sitten jotain siitä sitten puuttui siihen, että asiat ei lähtenyt liikkeelle, eli se päätöksenteko oli perustunut tai se tehtiin sillä tavalla, että se ei kuitenkaan sitten johtanut muutoksiin ainakaan viime hallituskaudella. Toki hallituskausi on aika lyhyt 4 vuoden periodi, mutta kuitenkin tämä on ehkä nyt koettu sitten tämmöisenä niin kuin haasteena. Ja tässä on tällainen kuva, joka mun mielestä nyt aika hyvin tiivistää monella lailla niin kuin sitä problematiikkaa, miten me koetaan tuolla valtioneuvostossa tämä tiedonkäyttö päätöksenteossa. Tämä perustuu tämmöiseen niin sanotun OHRA-hankkeen ajattelukehikkoon. OHRA-hanke oli ohjaus- ja raportoinnin kehittämishanke, joka toimi tuossa juuri ennen hallitusvaihdosta. Tämän vuoden tammikuussa tuli raportti ulos, jota kiinnostaa, niin voi sitä katsoa. Mutta me lähdettiin katsomaan siinä hankkeessa niin kuin näitä erilaisia prosesseja, mitä valtioneuvostossakin on valtavasti. On tietysti kaikkien tuntema ja merkittävä budjetti- ja kehysprosessi, tai nykyään julkisen talouden suunnitteluprosessi. Meillä on hallitusohjelmaprosessi, sen seuranta, sen niin kuin analysointi, sen etenemisen analysointi, joka on tavallaan niin kuin mun organisaatiossa se omistettu prosessi. Mutta sitten meillä on lukuisia näitä on valtionosuusprosessi, EU-prosessia, meillä on päätöksenteko, säädösprosesseja, meillä on sitten näitä tietoprosesseja, tiedonkäyttöprosesseja. Me ruvettiin niin kuin tätä prosessiajattelua niin kuin käymään läpi ja mietittiin, että miten tästä saa niin kuin selkoa. Ja se oli kauhean niin kuin, semmoinen sekavahan se kuva on. Meillä on hirveän, niin kuin mä joskus käytän sanotaan, että meillä on kaikkea vähän liikaa. Meillä on liikaa prosesseja, meillä on liikaa säädöksiä, meillä on liikaa organisaatioita, meillä on liikaa vähän kaikkea, ohjeita, strategioita, papereita, mutta että se, just se tämän päivän haastehan on se, että miten me hahmotetaan kokonaisuus ja miten me hahmotetaan sitä, miten asiat liittyy toisiinsa. Ja tämä OHRA-ajattelukehikon kuva, niin tässä se pointti on tuo yhteinen sana. Eli kun meillä on pitkään puhuttu siitä, että meidän hallinto on siiloutunut, se on varmasti kunnissa niin, mutta valtiollahan se on myös ollut hyvin pitkään se, että me toimitaan siiloissa ja on vaikea hahmottaa niitä kokonaisuuksia, niin tuo yhteinen sana, niin se on sellainen, mihin me niinku tavallaan, mihin me kehittäjät, jotka yritetään näitä miettiä, että miten me voisimme parantaa nykytilaa, niin se on se niinku tavallaan se tavoite. Ja tuo yhteinen agenda, täällä on nyt puhekuplassa sanottu, se on niinku se poliittisten päättäjien tahtotila, joka valtioneuvoston ja valtion hallinnon osalta tietysti tiivistyy hallitusohjelmassa ja se niinku tarkentavissa asiakirjoissa. Mutta että miten se tieto niin kuin liittyy siihen, niin tämä onkin semmoinen, tämä on nyt se, mihin siinä OHRA-hankkeessa päädyttiin, mutta tätä voi tietenkin miettiä vielä eteenpäinkin. Eli tämä mulla annettu otsikko tänään, siis syntyykö tiedosta politiikkaa, niin se liittyy nyt tuon sinisen lohkon, eli tuon yhteinen tieto, miksi, palikan yhteyteen tuohon mitä. Ja meillähän on valtioneuvostossa ja valtionhallinnossa on niin kuin kehitelty näitä
tämmöisiä työkaluja, jolla me ikään kuin pyrittäisiin sieltä asiantuntijatiedon ja virkamiesten niin kuin, asiantuntemuksen kautta tukemaan sitä prosessia, jossa poliittiset päättäjät päättävät, että mitä tehdään, mikä on se asia, mitä ratkaistaan seuraavalla vaalikaudella tai seuraavalla valtuustokaudella. Ja valtiolla meillä on tämä ennakointityö, jossa on meillä tehdään näitä tulevaisuuskatsauksia ennen vaaleja ministeriöissä, ja sitten meillä on myös tämä tulevaisuusselontekomenettely ollut. Mutta nyt täytyy sanoa se, että esimerkiksi nämä meidän niin kuin ennakointityökalut, niin ne kiinnostaa kansainvälisesti paljon, ja esimerkiksi OECD on hiljattaisessa raportissaan kovasti kehunut, että meillä on Suomi on ihan niin kuin edelläkävijä näissä, mutta siinä on tämä yhteys sitten, tämä nuoli tästä, että miten tuosta miksi aineistosta ja siitä tiedosta tullaan tähän mitä ulottuvuuteen, niin siinä OECDkin totesi, että siellä meillä on niin kuin heikkouksia, että meillä on hirveän hienosti tuotetaan. Tässä tullaan vähän tähän Vuokon, että paperi vai joku muu, niin ainakin nämä on todella hienoja nämä tulevaisuuskatsaukset ja tulevaisuusselonteot, mutta että miten se sitten niin kuin oikeasti sitten valuu sinne politiikkaan. No, nyt tehtiin sellainen temppu tässä nyt viimeisessä hallitusvaihdoksessa, että ministeriöiden tekemät tämmöiset sektorikohtaiset tulevaisuuskatsaukset, eli katsaukset siihen, että mitkä on ne hallituksen haasteet tulevalla kaudella, niin ne koottiin yhteen ja työstettiin tämmöinen niin kuin holistinen, yhtenäinen kuva siitä. Se meni tämmöisenä kansliapäälliköiden yhteisenä paperina, mutta siinä oli aika mielenkiintoinen prosessi, kun ne eri sektoreiden näkemykset niin kuin työstettiin yhteen, ja siitä syntyi sellainen paperi, jonka nimi on kiperät ongelmat. Ja ainakin sellaista kuuluu, ja ehkä omakin havainto taisi olla se, että kun oli hallitusneuvottelut menossa, niin kyllä sen näköinen paperi siellä pöydillä pyöri, että se oli siellä jollain lailla käytössä, että pientä tämmöistä osallistuvan havainnoinnin kautta niin kuin tuntumaa on, että se siellä oli. No, vähän leikkinä, mutta mä tein pienen semmoisen koejutun tuossa, että mä katsoin, kun meillä on sitten hallitusohjelma tiedossa ja tiedetään sen painopisteet, niin esimerkiksi siellä osaamisen ja koulutuksen puolella, niin siellähän on nyt poikkeuksellisen vahvasti niin kuin ilmastu se halu tämmöiseen niin kuin digiloikkaan, niin kuin sanotaan koulutuksessa. Ja tavallaan itse asiassa siitä tulee varmaan, niin kuin, jos se toteutuu sillä tavalla, kun hallitus sitä kaavailee, niin erittäin mullistava uudistus. Varmaan peruskoulu-uudistukseen niin kuin rinnastettava melkeinkin, voisi sanoa, niin kuin jatkossa. Ei vaan se, että otetaan teknisiä välineitä käyttöön, vaan ylipäätänsä semmoisen kokoisen koulutus. Niin kuin filosofian uudistus. Ja tämä kyllä, niin kuin, jos katsoo taaksepäin niitä asiakirjoja, missä on koottu tätä miksi-tietoa, juuri näitä tulevaisuuskatsauksia tai tulevaisuusselontokyky ja muuta, niin se nousee siellä se digitalisaatio erittäin voimakkaasti. Että tietyllä lailla niin kun mä uskon, vaikka siitä on vaikea sitä loogista sitä yhteysketjua osoittaa, niin mä uskon kuitenkin, että toi on esimerkki tuollaisella pienellä pistokokeilla, että niin kun kyllä löytyi niitä osaamisen puolen poliittisten tavoitteiden niin kun juuria sieltä tietotyöstä, mitä oli tehty sinne taustalle. Mutta sitten toinen tällainen niin kuin tähän tietoon liittyvä ulottuvuus liittyy sitten tuon keltaisen ja vihreän sektorin niin kuin, yhteyteen. Eli jos meillä on hyvään tietoon perustuen saatu määriteltyä selkeästi ja loogisesti, mitä me tehdään, mitä poliittinen elin, hallitus tai kunnanvaltuusto tekee, niin sitten on se iso kysymys vielä, että entä sitten, jos päätöksistä pitää päästä muutoksiin. Niin sitten on tämä iso kohtalon kysymys, että miten se onnistutaan sitten siinä toimeenpanossa niin, että se on niin kuin sellainen kokonaisuus, myös se toimeenpano, eikä se hajaannu. Jos me ajatellaan, että tätä sykliä, tuolla on nuolet, niin kuin, näillä on kohtalon yhteys näillä asioilla, niin siinähän pitäisi olla niin, että tämä toimeenpano, se miten, niin sehän ei tietenkään ikinä voi olla täydellistä, ja siinä tullaan niin kuin tekemään virheitä ja muuta, mutta että tavallaan se tieto siitä, että minkälainen toimeenpano niin kuin toimii, että mikä on se, joka toteuttaa parhaiten sen poliittisesti määritellyn tavoitteen, niin siihenhän me tarvitaan ihan hirveästi tietoa. Me tarvittaisiin tietoa, ja mun oma niin kuin tuntuma on ja näkemys on se, että meillä on aivan liian vähän sitä tietoa, tai päättäjät ei saa sitä käyttöönsä tai eivät käytä sitä tietoa siitä, että mikä se toimiva käytäntö tai
toimiva ratkaisu sen tavoitteen saavuttamiseksi olisi. Eli tämä niin sanottu vaikuttavuustieto. Eli kyllä mä olen edelleenkin sitä mieltä niin paljon kuin meillä on Suomessa niin kuin edistetty ja yritetty niin kuin eri tavoin ohjeilla, valistuksella, seminaareilla, vaikka millä tätä vaikuttavuusarviointiajattelua niin kuin vahvistaa, niin kyllä meillä on erittäin paljon niin kuin puutteita siinä edelleen. Eli se, että jos tahtotila on selvä, niin sitten kuitenkin vielä puuttuu sitä, että mitä Englannissa on tämmöinen menettely nykyään, tai ei oikeastaan menettely, vaan semmoinen niin kuin institutionaalisoitu järjestely. Että heillä on semmoisia niin sanottuja what works centers, jotka on usein, ne saattaa olla niin kuin tutkimuslaitosten konsortioita, tai niissä on sellaisia konsortioita, joissa tutkimus ja sitten ehkä vaikkapa niin kuin etujärjestöt tai lobit tai kolmannen sektorin muut organisaatiot niin kuin liittäytyy yhteen. Ja se on vähän sellainen uudemman tyyppinen niin kuin tapa, ehkä kevyemmin kuin pitkien ja isojen vaikuttavuustutkimusten kautta, niin vähän nopeammin saada sitä tietoa päättäjälle, että vaihtoehtoiset ratkaisut, mitenkä ne toimii ja mikä toimisi parhaiten. Mutta tosiaan tuo sitaatti, minkä Vuokko tuossa esitti, niin oli semmoisesta hankkeesta hankkeen tuloksista, kun politiikkatoimien vaikuttavuusarvioinnin kehittäminen vuodelta 2011, ja silloin me tultiin juuri siihen tämän tiedon, jos me puhutaan tästä tiedosta ja sen niin kuin siitä problematiikasta, mikä siihen liittyy, niin siihen yleishavaintoon, mikä mun mielestä edelleenkin on niin kuin pätevä, että jos me ajatellaan poliittista päätöksentekoa, niin pitäisi nähdä niin kuin se asioiden tämmöinen elinkaari on hyvin pitkä. Et melkein kaikki asiat, mitä on vaikka nyt hallitusohjelmassa kullakin hallituskaudella, niin niissä on jotain tapahtunut ja niissä on jotain tehty jo aikaisemmin. Eli ne asiat, mitkä on tällä hetkellä poliitikkojen pöydällä, eivät ole ainutkertaisia, ainutlaatuisia. Ja sen takia tavallaan niin kuin olisi hyvä meidän niin kuin tietää siitä, että mitä on aikaisemmin tehty, mitä on opittu. Tavallaan tämmöinen oppivan organisaation niin kuin ajattelumalli myös tähän politiikkaan. Onko se mahdollista? En tiedä, koska poliitikothan aina sitten vaihtuu ja vähän tuppaa olen aina sitä, että not invented here, niin sitten pitää aloittaa kaikki alusta. Jos se on tietoista, niin se on ihan ok, ja näinhän se on inhimillistä, mutta noin systeemin kannalta ajatellen, niin sellainen, että me tiedettäisiin, mitä aikaisemmin on tehty, mitä vaikutuksia silloin on ollut, ja sitten siitä vedettäisiin johtopäätökset, entäs nyt, mitä vielä tarvitaan, ja mitä tällä kaudella mennään eteenpäin. Mulla on lempiesimerkki on tämä sukupuolten tasa-arvon, sukupuolten tasa-arvon puolelta niin kuin tavallaan se työelämän ja perheen yhteensovittaminen, niin mä en nyt käytä tätä tekniikkaa, mitä Vuokko käytti, että nostakaa kädet ylös, joka on kuullut sen niin kuin 20 vuotta sitten tämän tavoitteen niin kuin ensimmäisen kerran, ehkä vielä aikaisemminkin, mutta siis se on niin kuin semmoinen teema, joka toistuu niin kuin aina vaan, ja kun katsoo, en halua olla kyyninen, mutta jos katsoo niin kuin vaikkapa nyt viiden edellisen hallituskauden ajalla, niin se on ollut aina siellä, niin kuin, siellä asialistalla. Ja usein on käynyt niin, että juuri niin kuin noin puolta vuotta ennen kuin hallitusvaihdos tulee, on ilmestynyt erittäin merkittävä ja selkeä ja hyvä tämmöinen selvitysmiesraportti tai työryhmäraportti, mutta sitä ei ehtinyt se hallitus sitten niin kuin käsitellä eikä tehdä sen perusteella päätöksiä. Ja jos seuraavalla hallituksen asenne on sellainen, että me aloitamme tämän alusta, niin siinä se on, ei oikein päästä etenemään. Mä sanon muutaman asian vaan, mulla on tässä varmaan jo aikakin loppuun, mutta mä sanon tästä strategisesta hallitusohjelmasta, niin kun, että mitä se merkitsee, kun tuun valtioneuvoston kansliasta, niin en voi varmaan olla sanomatta jotain strategisesta hallitusohjelmasta. Ja niin kuin tuo lukee A Dream Come True, niin sehän on ollut sellainen tavoite kauan aikaa jo tässä hallintopolitiikassa, että jotenkin semmoinen, että kaikki lähtee hallitusohjelmasta. Ei tietenkään näin ole, mutta sanotaan, että se on niin, sen hallitusohjelman rooli tämmöisenä ohjausasiakirjana on niin korostunut tässä viimeisten 10 vuosien aikana, että jos se ei ole semmoinen suuntaa antava ja ohjaava, niin siitä aiheutuu hirveän paljon niin kuin sellaista hankaluutta, juuri siiloutumista, ehkä sitä epäselvyyttä siitä fokuksesta ja muuta, että sen takia niin kuin tavallaan nyt kun meillä on tyyliltään kuitenkin strategisempi, paljon strategisempi hallitusohjelma kuin aikaisemmat, niin tietyllä lailla niin kuin meillä on hyvät lähtökohdat. Ja tämä yhteys tähän tietoon on se, että,
että jos meillä on selkeät tavoitteet, jos hallituksella on pystynyt, niin kuin nyt on pystynyt niin kuin näyttämään tämmöiset, niin kuin osoittamaan sieltä 5 tällaista niin kuin keskeistä painopistetavoitetta, joille on kullekin niin kuin määritelty vielä niin kuin hallituskauden tavoitteet ja sitten tavoitteet 10 vuoden päähän, niin totta kai se antaa niin kuin mahdollisuuden silloin niin kuin tätä tietopalikkaa, jos näin sanoo, tai tätä tietoelementtiä niin kuin paljon fokusoidummin tuoda siihen sen päätöksenteon tueksi. Et mä näkisin, että nyt se haaste on niin kuin, nyt meillä tavallaan se narina, että tutkitaan kaiken näköistä ja selvitetään ja tuotetaan tietoa, mutta se on hajallaan ja hajanaista ja yksittäisiä pistemäisiä toimia, niin sitä valitusta ei enää oikeastaan nyt saisi sitten olla, jos katsoo sieltä hallituksen näkökulmasta, koska nyt pitäisi painopisteet myös tutkimukselle minun mielestäni ja mun näkökulmasta niin löytyä sieltä, jos me halutaan, että tutkimus ja yleensä tiedon tuotanto tulee niin kuin sinne poliittiseen käyttöön. Ja tämä on Vuokkokin vilautti tuon sanan kompleksinen. Kompleksisuusteoriahan vallitsee nyt sitten tässä, kun me pohditaan näitä governance-asioita. Ja se on se juuri se kysymys, että nykyisessä maailmassa niin asiat on kompleksisia ja keskinäiskytkennässä. Ja tavallaan päättäjän ongelma on se, että kun ratkaisee yhden asian, niin se aiheuttaa muita ongelmia. Ja tavallaan niin kuin ikinä ei tule valmista. Ja tämä on sitten tälle tiedontuotantoprosessille mun mielestä niin kuin se suuri haaste, että miten tällaisessa tilanteessa sitten niin kuin toimitaan. Mutta joka tapauksessa valtioneuvoston kansan näkökulmasta niin nämä tietoprosessit pitäisi saada tukemaan tätä hallituksen strategista päätöksentekoa. Ja nyt meillä on paremmat edellytykset siihen. Viimeiseksi sanon vielä sen, että mä vaan näytän tuolta lopusta. Että miten mä näen tuonne, että mitä meillä on niin kuin tavallaan tällaista ajankohtaista niin kuin tässä tiedonkäytössä, niin meillähän on se, että nyt tähän etukäteiseen vaikuttavuusarviointiin niin on hallitus olemassa jo linjattu, että meille tulee nyt vihdoin todennäköisesti viimeisenä Euroopan maana niin tämmöinen vaikuttavuuden vaikutusarvioinnin arviointielin, eli tällä lailla institutionaalisesti nyt pyritään niin kuin kohentamaan sitä, että lakeja ja muita valitsepäätöksiä edeltäisi kunnollinen vaikutusarviointi. Meillä on näitä uusia rahoitusinstrumentteja tullut tutkimukseen. On Suomen Akatemian tämä strateginen tutkimus, sitten meillä on valtioneuvoston omassa käytössä uusi määräraha, ja näiden kytkeminen juuri tähän sitten niin kuin oikealla tavalla, että miten niitä käytetään, niin minusta se on suuri haaste. Itse olen sitä mieltä, että tuo valtioneuvoston raha esimerkiksi, niin sitä pitäisi valtaosa käyttää tämmöisiin etukäteisiin vaikutusarviointeihin ja luoda siitä sellainen ketterä väline. Sitten tulosohjaus on turbulenssissa, koska niin kun, on kauan kaivattu tällaisia yhteisiä isoja tavoitteita, mistä voitaisiin rakentaa se tulosohjaus ikään kuin top-down eikä bottom-up niin kuin nyt, mutta se on kanssa niin kuin työn alla. Sitten meillä on hallituksen prosesseissa on se haaste, paitsi nythän meidän hallitus kokoontuu joka toinen maanantai 4-8 kesärannassa tarkastelemaan tätä strategisen ohjelmansa toteutumista, mutta sen lisäksi mun mielestä, ja siihen me tuotetaan niin kuin tämmöistä online-etenemistietoa ja sitten pyritään käyttämään indikaattoritietoa silloin, kun he haluavat niin kuin nähdä sen ison kuvan, mutta että me tarvittaisiin mielestäni sellaisia, ja hallitus on itse asiassa kaavaileekin nyt, että olisi 2 kertaa vuodessa tämmöisiä hallituksen niin kuin retriittejä, missä voitaisiin sitten keskittyä vielä syvemmin sitten tiettyihin teematietokokonaisuuksiin. Mutta sitten toi, mitä mä halusin viimeksi sanoa, niin kyllä tämä valtionhallintoonkin on tulossa, että se, mitä me ei oikein vielä niin kuin hallita, niin kuin on se, että tämä tietoajattelu niin kuin muuttuu juuri tämän faktisen tilanteen takia, että meillä on sitä tietoa on kaikkialla. Voidaan käyttää Googlea. Tässä kun Vuokko puhui näistä, että ei esittelyteksti riitä, niin tässä tulee aina vaan niin kuin enemmän sellaista, että päättäjät niin kuin ne hakee hakukoneelta tai mediasta tai muualta sen tiedottaa. Virkamiesten ja tutkijoiden niin kuin monopoli tähän tiedon tuottamiseen päätöksentekijälle on murtunut. Ja yhä enemmän puhutaan siitä, että tämä ihmislähtöinen ohjaus tulee ja että meidän pitäisi niin kuin yhä enemmän ymmärtää siis sitä ihmisten käyttäytymistä. Tämä kaikki on mun mielestä sillä lailla niin kuin ilmassa, ja tästä puhutaan paljon, mutta mitä se sitten käytännössä tarkoittaa Suomessa, niin se jää nähtäväksi. Mutta joka tapauksessa tämä maisema tässä tiedon tuotannossa ja käyttämisessä niin on suuressa muutoksessa omasta mielestäni. Kiitos.